Morjesta. Joten painoin nostaa VX 1508. Mun Warwickin basso. Mä tykkään tästä bassosta yli kaiken. Mulla oli sininen tämmönen, myin sen, koska se oli vähän niinku. Mut joo. Mulla on Vahvarina Harken HA2000, vanha kuin mikä, 200 wattia. Helvetin hyvä vahvisti edelleen. Vanha kuin perkele, mutta alright, joten pistetään tällä mikki. Kaulamikki. Molemmat. Mut mä tykkään siitä, kun blendataan sitä niinku kaulamikki täysillä ja mä avaan tuota kaulamikkiä. Okei, mä otan Vahvarista ekun pois. Kaulamikki täysillä. Tallamikki täysillä. Ja molemmat täysillä. Elikkä siinä pikademo Harken 1508 teille. Ja bassona Warwickin Rock Bass. Mekin mikit. Tämä on loistava basso. Mä oikeesti rakastan tätä bassoa. Tää soundi on vaan miten sen sanois? Tallamikki täysillä. Avaat vähän tota kaulamikkiä. Perään tulee 40 kaappi. Hetkonen. Okei, nyt on 40 kiinni. Pistetään molemmat. Okei, nyt on jotain ongelmia, kaapeli tai jotain, en tiedä. Mutta se oli tässä. Moro!